pakko mennä musiikki, että menee, niin päästään lähtemään. Kello on jo 8. Tää muuten mennään liveen sitten, että ei kannata vittulla. Tää menee liveen. Ootellaan, että emänän kommentit tähän. On tärkeä. No ihan avi avi. Näkemiin. Mulle riitti saatana kuskihomma. Sä voit mennä taksilla sinne, minne sä... Kato, täällä ollaan live-lähetyksenä, kuule. Enää nyt menee. Mä en mennyt ostamaan kaljaa, niin älä mene. Ovi auki, teillä mennään. Möyläkö tää on saatana? Mennään sitten, kun et kaljaa mennyt ostamaan. Vasta täällä ollaan live-lähetyksellä tien päällä. Toivottavasti tulee katsoja. Nyt taitaa tulla karkea Karstulan kohari emännän kuule live-lähetys tänään. Liveä meinasin tuossa, niin... No ei sittenkään. No kiitos sitten Huttuselle tuota. Niin osaatko vielä osoitteen sitten tuota? Onneksi se on vielä katsoja yhtä, mutta kyllä tää tallentuu sitten. Ei täällä päin Huttuna, sun piti mennä tonne kyllä päin. Sä voit mennä taksilla Huttuselle. Mä taksilla meuntun. Sullahan on 60 rahaa, niin sä voit käyttää ne taksiin. No se, jumala taas sä et perkele, niin kun, että tää mennään liveen. Sä oot sanonut, että se on live-lähetystä. Tää sä jät paskaa sille. Jumala, että itseä vie kaljaa ostamaan, niin sanotaan, että ei saa kaljaa ostamaan, kun mä pääsen autosta pelaa, alkaa vittua.